Mene YouTube-sivustolle ja kirjaudu sisään. Jos sinulla ei ole tunnuksia, sinun pitää luoda ne. Tässä tapauksessa meillä on tunnukset. Nyt olet kirjautunut sisään. Valitse lataa. Nyt valitse video, jonka haluat ladata. Nyt video latautuu ja aika näkyy latauksen edistymisen nimen alapuolella. Voit nimetä työsi ja kuvailla sitä. Voit myös lisätä tunnisteita videolle. Tässä tapauksessa varmaan on hyvä laittaa kissat ja ajanvietto. Ihmiset löytävät helpommin työsi, kun siinä on tunnisteita. Valitse myös videollesi luokka. Tässä tapauksessa komedia. Tai lemmikit ja eläimet. Komedia olisi ollut kyllä parempi. Ja sitten tietosuoja, ketkä näkevät videon. Nyt voit tallentaa muutokset. Videosi toimii nyt. Onneksi olkoon, olet saanut editoitua ensimmäisen videotyömin YouTubeen. Tästä se ura voi alkaa.